Meillä on täällä nyt Pepolta Mika. Mika voikin esitellä itsensä vähän, että mitä hän tekee. Mikä on Heino Mika ja Pepo Lappeenranta ry:n miesten edustusjoukkueen päävalmentaja, toimii samalla sitten meidän urheilutoiminnan johtajana. Eli koordinoin meidän urheilutoimintaa. Joo. Meillä on semmoinen uusi yhteistyö alkamassa tässä näin, eli Sammonlahden apteekki tukee niin kuin juniorityötä sillä, että niistä ostoista, mitä pepolaiset tekee, niin me annetaan tietty osuus sitten juniorityölle. Ja mä pidän tätä tosi tärkeänä asiana. Minkälaisena sä näet niin kuin tämän yhteistyökuvia? No äärettömän tärkeänä, että tietysti niin kuin, totta kai niin kuin yhteistyö sekä niin kuin tehdään apteekkina, eli pystytään tekemään ostoja sitten teidän helposti päätämään ja edullisestikin vielä. Kyllä. Ja sen lisäksi, että sitten toi teidän tuki meidän juniorityölle, eli pystytään pitämään silloin meidän junioreiden niin kausimaksut ja muut sellaisena, että kaikki pystyy harrastamaan, että se kausimaksu ei osu vielä. Se tuki on todella tärkeä. Joo. Sitten paikallisesti mä tunnen, että mä jotenkin kuulun tähän niin kuin toimintaan mukaan. Kyllä. Tämmönen, niin kuin, totta kai me rakennetaan semmoista tekoyhteisöä ja halutaan olla yhteisö kaikkien yhteistyökumppaneiden kanssa ja tietenkin meidän perheiden kanssa. Mitäs sitten Pepon tavoitteet tälle kaudelle? Minkälaisia teillä on? No tietysti ensisijainen tavoite on kehittää niitä meidän junioreita. Se on se ykköstavoite, mutta sitten jos meistä edustusjoukkueesta jos puhutaan, niin sitten meillä on, voisi sanoa, että me ollaan oltu nyt ennakkosuosikkina pari vuotta ja muutkin joukkueet, vastustajatkin odottaa, että me ollaan niin yksi nousijan joukkueesta, mutta kamppailee siitä noususta ja ei meillä muuta tavoite ole, että nousu joskin sitten ykköstivisioonaan. Se on hyvä tavoite. Kyllä, toivottavasti kyllä. Kaikki menee putkeen tällä tavalla. No. Mites apteekki voi yleensä olla avuksi? Minkälaisia vammoja teillä yleensä tulee niin kuin kauden aikana? No onneksi vammat on meillä pystytty nyt mitä sen aikaan, mitä tässä itse valmennus on ollut mukana, niin tosi pieniä. Joo. Et on ollut pieniä, hyvin vähän edes mitään vääntymävammoita. No se nirkkavammathan on yleisin jalkapallossa, mutta meillä on nyt ollut todella vähän. Joo. Ehkä semmoisia niin kuormitusvammoja, mitkä tulee sitten, että ikävä kyllä tuonne ja Lappeenrannan kaupungin Amiksen kenttä alkaa olla vähän jo vaihtoa vaivia, se alkaa olla vähän kova ja sieltä tullut muutamia tällaisia, mitä olikaan pieniä särkyjä pelaajilla polvissa ja selässä ja niin poispäin. Varmasti särkylääkkeitä joudutaan joskus käyttää ja totta kai sitten semmoista erilaista iskuvammaa, mitä tulee. Joo. Junioripuolella kasvuun liittyviä tällaisia niin asioita, polvikykuja ja muuta, ja särkylääkkeitä on yksi asia. Ja tietysti erilaiset kylmägeelit ja kylmätuotteet, ne on tärkeitä meille. No näihin tietysti meitä löytyy sitten apua siihen. Kyllä. Asiantuntemusta. Ja toki sitten niin nämä ajankohtaiset asiat, että kuulostaa niin tosi kivalta tämä meidän yhteistyö, että toivon todella, että kaikki menee nyt hienosti putkeen. Mä kiitän tosi paljon tästä ajasta. Kiitos. Kiitoksia.